taisin laittaa näitä viivoja taivaalle pitkillä tasapainotuslangoilla, jotakin 50 metriä. Ne voisi asettaa vaikka minne. Jonkun hyvin matalalle ja toisen hiukan korkeammalle. Ja kuvallisesti siitä saisi jotakin kiinnostavaa, voisi leikkiä maan ja taivaan kanssa. Laittaisin taivaalle merkkejä. Tämä on yksi suurimmista. Uskoisin, että tämä on yksi korkeimmista leijoista, mitä on täällä Pohjoismaissa tehty. Täällä on tehty äärettömän paljon suurempia leijoja, mutta vissiin ei tällä korkeudella, kun leijat rakennetaan niin kuin enemmän kvadraattiseksi tai ei oikein viivan muotoon. Ja tämä on 4,40 pitkä. Ja minkä vuoksi sinä haluat tehdä ihan ikioman leijakeksinnön? Ei se välttämätöntä ole, mutta tahtoisin saada vähän selville niin kuin omin voimin, että mitä se lentäminen on. Enkä vaan kirjoista etsiä jonkun toisen piirtämät mallit ja sitten tietenkin taistella niittenkin kanssa, mutta siinähän on tehty se kaikista kiinnostavin homma on jo tehty, että on yritetty, että saako tätä lentämään ja sitten kun se on onnistunut, niin siitä on syntynyt leijamalli sitten. Ja niitä on parikymmentä semmoista alkumallia ja tämänkin voi sanoa, että tämä on jonkun aikaisemman leijan niin kuin hybridi tai joku. Oletko sinä kauan tehnyt leijoja? Lapsena mä tein niin kuin muutaman leijan, mutta en enemmän kuin muut lapset, että se oli täysin normaalia. Niin kuin. Entäs sitten? Joo, nyt muutama vuosi sitten taas aloitin leijojen kanssa, mutta nyt aivan heti eri tavalla. Että nyt mä laitan aika paljon leijoja ja pian leijakurssia nyt lasten kanssa. Lapsethan ymmärtää tämän leijan niin kuin magiikan. Aikuiset on vähän liian ujoja tai ei uskalla olla tarpeeksi lapsia. Hienosti. Sulla kun käytetään leikkaaminen oikein hyvin. Kato. Ja kun se lentää näin, niin sillä voi ruveta tekemään temppuja myös sitten. Niin, tekee näin taikemmin. Joo, jos sitä simmasta nykäisee tällä näin, niin se voi tehdä kuperkeikka. Kuka? Tämä leija, kun se on valmis ja kun se lentää, jos se lentää, niin tulee olemaan pitkä viiva taivaalla ja värit tulee olemaan kylmät. Että kylmä pitkä viiva taivaalle. Mitä värejä? Tähän on nyt ensin tämä sininen ja sitten joku vihreä väri pitää sekoittaa ja koittaa, että näyttääkö se kylmältä. Mä teen yhden vielä lämpimän, kun tahtoisin nähdä, että miten nämä värit, jotka nyt kun läheltä katsoo, niin ne on selvästi, tämä sininen on aika kylmä ja samoin se punakeltainen on aika lämmin, että miten ne muuttuu pitkällä etäisyydellä. Että mitä tapahtuu väreille, kun ne näkee pitkältä etäisyydeltä. Mikä tuossa leijan lennättämisessä on se haaste?
Jos leijoissa, että tahtoisin saada mahdottomia muotoja lentämään, semmoisia, mitä ei niin kuin kuvittelisi leijoiksi. Mutta sitten siinä tietenkin pitää olla jotakin vielä syvempää, että miksi yrittää lentää leijoa. Ihmisellä on tietenkin ollut kauan aikaa, melkein heti alusta alkaen, kun on nähnyt linnut lentävän, niin toivomus lentämään itse. Ja tavallaan se voi olla se, joka yllyttää minua lentämään leijoilla, että siinä lentää itse. Muistaakseni minä olen jo lapsesta asti niin katsellut paljon taivasta. Siellä Lapissa, jossa asuttiin ensimmäiset vuodet, ensimmäiset 8 vuotta koko ajan Lapissa Suomessa, niin siellä oli revontulet ja mahtavat auringonlaskut ja kesäisin niin valoissa. Ja sen mä oon tuonut mukanani, tai kantanut mukanani koko ajan, että on katsellut taivasta. Aina kun kuu on näkyvillä, niin mä oon katsellut kuuta ja tähtitaivasta ja tällainen eri. Taivas aina tarjoaa jotakin uutta ja jos taivasta katselee, niin sieltä aina löytyy jotain uutta. Ja tää leija lennättäminen, niin se auttaa minua niin kuin nostamaan katsetta vähän ylemmäs, ettei koko ajan vaan tuijota niin kuin varpaitaan ja sitä, mitä on niin kuin heti jalkojen edessä, että pitää vähän eteenpäinkin katsoa ja unohtaa arkipäivät. Onko taivas sitten hyvin erilainen eri aikoina? On se. Se on melkein aina erilainen. Siinä on aina nämä tutut ilmiöt, mutta sama pilvihän ei tule uudestaan. Tulee aina vain uusia. Joskus ajattelen, että onko tämä tuuli, joka on nyt täällä tänään niin heikkona, että onko se ollut täällä ennen. Vai onko se ensimmäistä kertaa justiin täällä? Nehän vaeltaa maailmaa ympäri tuulet. Minkä vuoksi sä makaat tällainen kallio? Tästä saa tämän maan turvallisuuden selkäänsä ja koko kehonsa. Ja rentoutuu heti eri lailla ja saa enemmän sitä fiilistä, että itse lentää. Ei tarvitse välittää tasapainosta ja kaikista näistä ja mihin astuu. Ja eikä niskaa ei jännity niin kuin, jos kun tuntikausia tuijottaa taivaalle. Niin. Tässä ei todella ole mitään muuta kuin sininen taivas ja sitten tuo leija. Joo. Minkä takia sä oot tehnyt sinisen ja valkoisen viikon? Niin, se oli se lippu, Suomen lippu. Inspiraationa. Ja minkä vuoksi? että maistaisin tätä suomalaisuutta ja mitä se oikein merkitsee. Mitä se sinulle merkitsee tällä vuotisessa? Niin minulla on, kun on niin tää aika kauan Ruotsissa asunut nyt. Kuinka kauan? Tässä on 8-vuotiaana tänne tuli ja nyt mä oon 25 vuotta Ruotsissa asunut, että kaikki koulut on täällä käyty. Ja sanon niin kuin ruotsalaisen koulutuksen, että Ruotsin historia ja yhteiskuntaoppi ja kaikki nämä on niin kuin ruotsalaista. Ja suomalaisuuttani on niin kuin saanut hakea vähän sieltä ja täältä elokuvista ja sillä suomalaiset tekee erinomaisia hyviä elokuvia, oikein hyviä filmejä. No minkä takia sitten tämä suomalaisuus on sulle tärkeää?
minulla on suomalaiset vanhemmat ja syntynyt Suomessa ja tietenkin se jotakin merkitsee, että on niin suomalainen, vaikka tavallaan nyt on semmoinen tunne, että voisin olla vaikka minkä maalainen tahansa, kun on niin paljon ystäviä kautta maailmaa ja vissiin se, että on niin kuin vieraassa maassa on tehnyt sen, että on enemmän tunnetta siihen, että mehän ollaan samoja ihmisiä kautta maailmaa. Ja ne pienet erot, mitä meissä on, niin niistä voi vissiin tehdä jotakin hyvää. Mulla on ainakin suomalaiset kasvot ja niin kuin sanoin, suomalaiset vanhemmat ja suomalaista taustaa ja jotakin suomalaisia piirteitä tietenkin. Ja Kieli. Kieli, joo. Se on oikein semmoinen aarre. Suomen kieli on, se maistuu hyvällä. Kaunis kieli. Minä olen maailman kansalainen suomalaiselta pohjalta, että se suomalaisuus, Suomen kulttuuri ja se taju, mitä minulla on niin kuin kulttuurista on. Enhän minä ymmärtäisi toisia kulttuureja, jos mä en tuntisi omaani. Sen vuoksi se tuli alas se toinen leija, että jos ei tuulen kanssa ei leiki, niin se ottaa ja pusertaa vaikka minkä maahan. Se pitää oppia se justiin se sormien, justiin tämä millimetri tuntuu, että koska tuuli vetää ja koska se laskee ja sen oppii leikkimään tuulen kanssa, oppii tuntemaan tuulen eri tuulet. Ja tuuli tulee aina. Tuuli tulee. Tuulee. Se vetää nyt aika hyvin. On suhteellisen voimakas tuuli. Ja se mikä tässä nyt on uutta on, että se vapisee tuolla. Siinä on enemmän eloa, kun se vapisee. Ja sitten kun tuo ylin osa on saanut toisen muodon, se saa varmasti enemmän tuulta yläosaan kuin noihin toisiin osiin, niin sillä on muodostunut niin kuin pää. Että siellä ollaan taas lennossa. Tässä on vielä enemmän sitä, mitä mä etsin, niin kuin viivaa taivaalla. Saa nähdä, jos mä saan ne vähän pitemmätkin lentämään, niin silloin tulisi oikein viivan tunne. Minä olin Barbrun kanssa niin lomamatkalla tällä länsirannikolla ja linja-autossa istuessa niin sattumalta vaan peukaloon niin sattui tämän Järlesporin paikalle ja kun vilkasin karttaa näin, että siinä on Järlespori ja sitten joku pääsee sanoa, että no siellä on jotakin, taidekoulu tai jotain sellaista. Ja hypättiin linja-autosta pois ja täällä nyt ollaan. Siitä on 3 vuotta sitten. No oliko täällä sitten jotain erikoista, joka sai sinut ja vaimosi Barbrun jäämään tänne? Joo, täällä oli justiin hommat käynnissä, että laittaa yhden näyttelyn, jonka nimi on Tuulenvoima tai Windens Kraft, johon osallistui paljon taiteilijoita ja muuta väkeä myös. Ja siinä mä ryhdyin hommiin yhden hollantilaisen taiteilijan kanssa ja yhdessä laitettiin tänne Vuonoon 10 lippua tangoille kellumaan tänne Vuonoon. Avajaisiin sitten ilmestyi yhtäkkiä leijanlennättäjiä, oikein jännää porukkaa Saksasta ja Norjasta. Sieltä oli yksi ryhmä Norjasta, The Wind Art Group, Free as the Breeze. Ja niillä oli semmoisia aivan hämmästyttäviä leijoja, joita ne lennätti justiin tällä alueella siinä avajaisissa. Ja se houkutteli mua hyvin paljon, että leijoja voisi käyttää
niin kuin leikkiin ja leikki ja vakavuus käsi kädessä. Se on leijoja. Vakava leikki. Tänäänhän on 9. päivä 9. kuukautta ja se on sellainen perinnäinen leijanlennätyspäivä Aasiassa. Ja sen on nyt ne länsimaiset myös ottanut tavaksemme ja se on 9. päivä 9. kuuta on leijanlennättämispäivä rauhan puolesta. Että tänään varmasti lentää leijoja monessa paikassa maassa. Niin taivashan on yksi, sillä ei ole omistajaa ja se on meidän kaikkien. Ja siellä kun on, niin on kaikkien luona. Siinä on se tunnelma, että tänä päivänä justiin, vissiin monet ihmiset tekee justiin tätä. Samaan aikaan kuin minä, samalla taivaalla. Ja se antaa tunnelman, että ei ole yksin, että on ihmisiä, jotka myös välittävät. Sinä olit viime keväänä Kiinassa kansainvälisillä leijajuhlilla. Millainen kokemus se sinulle oli? Se tietenkin semmoinen Kiinan matka on semmoinen heti huippukokemus kaikilla tavalla. Ja niin jos sieltä poimisi jotakin, niin leija tai lohikäärme, draakke, se asuu pilvessä ja ne on tehneet tälle leijalle oman pilven jollakin savulaitteilla. Ja tämmöiset hyvin monimutkaisesti tehtyt päät. Ja nämä lintuleijat on kiinalainen erikoisuus, kun tästä. Ne usein koittaa saada leijan täysin niin kuin luonnolliseksi, että voi kiinnittää höyheniä leijaan. Sinä teit itse tällaisia viivaleijoja nyt tällä hetkellä ja sitten olet nähnyt näitä luonnonmukaisia leijoja, lintuja. Joo. Luuletko, että se vaikuttaa sitten jollain lailla, että sinunkin viivasi muuttuvat enemmän luonnonmukaisiksi tai jotain vastaavaa? Hiukan enemmän orgaanisia muotoja on nyt tulemassa minun mielestäni. Ja ei se niin tärkeää on, että leija olisi niin täydellisesti joku luonnonmuoto. Että siinä voi olla jotakin, joka muistuttaa jostakin ja se on riittävää mulle. Leija sopii hyvin veistokseksi myös isoissa lokaaleissa, että ne on sisällä, mutta muistuttaa ulkoelämästä ja joissakin ympäristöissä se voisi olla semmoisessa käytössä, että saa ihmiset nostamaan katsettaan niin kuin maasta irti vähän ylöspäin. Ja semmoinenhan on justiin idea tämän leijan kanssa, joka on yksi pieni osa suuremmasta leijasta, joka on tuolla Sponga Centerissä, hyvin korkeassa rakennuksessa. Materiaali, että tuntea materiaalit, se on hyvin tärkeä. Niin kuin materiaali itse antaa hyvin paljon inspiraatiota. Esimerkiksi kun puutöitä tekee, niin sen voi laudasta nähdä, että mihin se puu kelpaa. Mitä siitä voisi tehdä? Se lauta puhuu, että tämä voisi olla niin kuin osa ovesta tai tästä voi tehdä
jonkun pienen detaljin, jos on joku kuva, joka voisi niin kuin muistuttaa jostakin. Ja minulla on opettajan koulutus puutyön opettajana ja myös englannin kielen opettajan koulutus. Ja niin se on puuhommia, johon mä oon saanut koulutukseni. No millä tavalla sitten leijan rakentaminen ja puutyö ja puukäsityö vaikuttavat toisiinsa? Se on niin, että tämä leijatyö on saanut mukanaan sen, että on saanut aika paljon vapaamman katseen, niin kuin mitä puutyö voisi olla. Että uskallan improvisoida enemmän ja koittaa eri muotoja ja tehdä enemmän kuvallisia kaappeja esimerkiksi ja sillä. Mutta sinun työssäsi kuitenkin tämä leijat ja puutyö, niin ne kulkevat lomittain. Sä tarvitset molempia kehittyäksesi. Joo, tämä leijahomma on semmoinen sivupolku, joka on niin kuin vallottanut aikani nyt aika kauan aikaa. Että muutama vuosi on mennyt nyt melkein ainoastaan leijoihin. Siihen on mennyt melkein 2 vuotta aikaa ennen kuin mä oon päässyt niin kuin tähän kokoon viivassa. Ja jos tää lentää, niin silloin mä tiedän, että mä voisin saada vaikka kuinka pitkän viivan lentämään. Ja silloin se on niin kuin valmista jo, tää viivan juttu. Sitten tulee vissiin uusia temppuja. Tää viivat on... Tää on niin kuin se loppupää tästä viivasta. Jos tämä onnistuu ja jos ei onnistu, niin tää lähtee alusta alkaen taas. Sprang du efter mig? Ja. Oi, ettei mä ois oikein uskonut, että tänään saisi tätä lentoon, kun oli niin kova tuuli. Ja sitten yhtäkkiä tuuli katosi ja mä luulin, että no, nyt on aivan tyyni, mutta tuli aina tulee. Ja tuli nytkin. Tämmönen justiin sopiva tuuli tälle leijalle. No miltä tuntuu? Tää on 2 kertaa pitempi kuin sinun ensimmäinen tai se aikaisempi. Joo, viiva. Nyt tää on jo viiva. Tää ei ole enää lauta, joka lentää niin kuin ne muut oli. Förra gången du var här, du hade en annan drake. Ja. Då ramlade du. Ja. Det blåste så hårt så draken drog omkull mig. Ovatko sen värit sinun mielestä juuri sellaiset, joita suunnittelet? Se vihreä ei ollut... Mä en ole nyt oikein saanut sitä katsottua, kun on vastavalo ja aurinko niin voimakas valo nyt, että mä en näe muuta kuin tumman viiva ja siinä on sinistä keskellä ja jotakin vihertävää sivuilla, mutta sitä pitää vielä paremmissa valoissa tutkia.
No oliko se sinulle yllätys, että se lensi niin kauan? Oli se. En mä olisi uskonut, että mä saisin sitä niin hienosti justiin maasta irti, kun siinä on niin monta lankaa ja risuinen kenttä tällainen, että se tarttuu langat sinne ja tänne ja se menee niin kuin päin poskea koko juttu, mutta se meni niin hienosti nyt. Miltä tuntuu? Hienolta tietenkin. Nyt mä tahtoisin vaan niin olla täällä kallioilla ja lentää ja lentää ja lentää ja katsella sitä vähän eri valoissa. Kyllä se aurinko pian poistuu tuosta tuulen silmästä ja saa niin kuin eri lailla katsoa. Ja tavallisesti täällähän tuuli tulee mereltä, että silloin aurinko paistaa niin kuin suoraan leijaan päin. Että tulen palaamaan tänne leijani kanssa.